Sano sana vain on Maarit Peltoniemen uuden albumin nimi ja levy on tullut monen vuoden jälkeen. Maarit Peltoniemi, miksi näin pitkä tauko edellisen levyn jälkeen? Ehkä sitä voi vähän syyttää sitten itseäkin, että ei kauhean aktiivisesti siinä asialla ollut. Mutta toki keikkaa on kyllä tehty ihan kaikki nämä vuodet enemmän tai vähemmän, mutta niin. Ei vaan on levyyhtiön ovet sitten auennut, kunnes pari vuotta sitten tuottaja Asko Luomala soitti ja ihotti tämmöistä yhteistyötä ja siitähän se sitten lähti käyntiin. Olet myös tehnyt tässä vuosien mittaan muitakin töitä. Sporttisesta ulkomuodosta voidaan päätellä paljon. Mitä kaikkea muuta on tuo? No ei oikeastaan töitä, mutta opiskeltua on tullut. Että Vierumäellä olin, no siitäkin on suunnilleen parisen vuotta tulee ensi syksyn aikaan, niin kävin tuommoisen kuntosaliohjaajakoulutuksen läpi ja nyt sitten tällä hetkellä opiskelen personal traineriksi. Siellä samaisessa paikassa. Eli varakkaat ihmiset voivat tilata henkilökohtaisen kuntoohjaajan sitten. Joo, tähän pitää heti korjata, että se ei ole enää elitististä hörhöilyä, että kyllä se on ihan niin kuin jokaiselle kansalaiselle sopivaa. Että. Mutta siitähän se on lähtenyt alun perin Amerikan filmiteollisuuden markkinoilta tuo treenaus. No niin, joo, me ei varmaankaan menty ihan laulajataustalla, vaan sulla on myös urheilutaustaa. Kyllä vai joo, että silloin ihan pikkulikasta lähtien on kyllä harrastanut sitä ja hiihto oli silloin se ykköslaji. Ja laulaminen vaatii kuntoa, eikö? Totta joo, että kyllä se ihan hyvä on, että nuo hengityselimistö on kunnossa. Entäs sitten siellä mikrofonin toisella puolella, niin tanssiminen on varmaan myös semmoinen, mikä ylläpitää myös kansankuntoa. No kyllä varmasti, että se on ihan yksi parhaista terveysliikuntamuodoista, että samaten kehittää sitä hengitys- ja verenkiertoelimistön kuntoa ja tuki- ja liikuntaelimistön kuntoa ja paljon on näitä hyötyvaikutuksia, että kun ajattelee, että ihmiset siellä ehkä 4 tuntia tanssii illassa, niin kyllä siinä tulee se 1,5 tunnin päivittäinen liikuntasuoritus komeasti tehtyä. Toki se vaatisi sitten tietysti, että välttämättä se kertaviikossa ei ehkä riitä näin niin treenarin kannalta, että pitäisi sitten käydä ainakin 2-3 kertaa siellä tansseissa tai tehdä jotain muuta. Maarit Peltoniemi, tämä uusi levy sano sana vain, niin mihin suuntaan tässä on menty vai onko tällä jatkettu niin kuin sitä hyväksi havaittua linjaa, mikä on aikaisemmin tälle myötä tuttu? Ehkä tässä on kuitenkin menty vielä enemmän siihen tanssillisuuteen, että voisi sanoa, että tältä levyltä kyllä kaikki nuo kappaleet, niin passaa kyllä ihan sitten pistää tuolla keikoillakin tulemaan, että hyvinkin tanssittavia on. Joskin, että onhan ollut aikaisemmatkin, mutta joskus olen kuullut vähän semmoista, niin kuin, että pitäisi olla vähän tanssittavampaa, niin nyt kyllä tämä levy ainakin puoltaa sitä asiaa kyllä oikein hyvin. Tekijäjoukkoja tuossa katsoin levykannesta luntasin, niin tiesivätkö nämä tekijät jo tehdessään, että kappale tulee juuri Maarit Peltoniemen laulettavaksi? Osittain, joo. No viritettiinkö tekstiä sun suuhun sopivaksi? Eli oliko ne ihan heti semmoista, että hei, tämä on mulle sopiva vai pitikö, että tuota riviä pitäisi pikkusen muuttaa, että sana vaihdettaisiin tuohon ja näin poispäin? Kyllä ne aika lailla sopivia oli, että ehkä muutamia kohtia oli, että mihin sitten vähän puututtiin myöhemmin, mutta aika hyvin ne passas kyllä heti. Joo, jos ajatellaan tuommoista keikkatilannetta ja muuta, niin mitkä sulla on itsellä niin kuin ääripäät tuossa, sanotaanko tanssilajin valikoimassa, onko se rockista humppaa vai mitkä on ääripäät? No siinä ne taisi kyllä tulla. Tai sanotaisiko rockista tangoa, hitaaseen valssiin. Siinä on ehkä ne ääripäät. Sitten bändi ilmeisesti hoitaa tämän jenkka, polkka ja humppausosta. Joo, kyllä bändi hoitaa sen. Ja kyllä olen itsekin sitten jenkkaa joskus laulleskellut, mutta Tämä uusi levy... Masurkat ja polkat hoitaa bändi. Niin, sano sana vai levy. Niin kauanko tämän tekoprosessi kesti siitä, kun päätitte ryhtyä toimeen? No se kesti ihan sieltä... Hetkinen, se oli varmaan syksy 2006, kun tämä niin kuin näin sanallisesti lähti tämä homma käyntiin, että silloin niin kuin lyötiin sitten lukkoon, että nyt ruvetaan tekemään. Ja sinkku tehtiin ensin ja sehän tuli silloin 2007 keväällä, toi kuolematon sinkku. Tässä on ollut aika hyvä laulattaja myös liikenteessä. Kyllä, eli tässä on laulusuorituksen tosi komeita, eli sua ei ole päästetty studiossa mitenkään helpolla. No... Ei, kyllä. Kyllä se välillä oli aika hikistä hommaa, mutta Asko piiskasi hyvin. Ja tämän myötä on tosiaan kiva lähteä kesäkeikoille. Joo, kyllä.